Oppitunti 1. Kilpailijoiden analysointi. Olen kerännyt joitain kilpailijoiden tietoja analysoidakseni myös heidän suorituskykyään. Se on fiksu liike. Kilpailun ymmärtäminen on menestymisen edellytys. Täysin. Se auttaa meitä tunnistamaan vahvuudet ja heikkoudet omissa strategioissamme. Kyllä, ja se voi paljastaa parannus- tai innovaatiomahdollisuuksia. Täsmälleen. Olen kiinnostunut näkemään, mitä voimme oppia heidän lähestymistavoistaan. Se on ennakoiva tapa pysyä alan edellä. Varmasti. Tieto on valtaa, etenkin kilpailuilla markkinoilla. Olen täysin samaa mieltä. Käytämme näitä tietoja suunnitelmiemme tarkentamiseen. Kyllä, ja voimme keskustella havainnoistamme tiimin kanssa lisänäkemysten saamiseksi. Oppitunti 2. Pilaantuvat tavarat. Itse asiassa minulla on mukanani pilaantuvia tavaroita. Onko huoneessa jääkaappi? Kyllä, jokaisessa huoneessa on pieni jääkaappi vieraiden mukavuuden vuoksi. Se on täydellinen. Minun on varmistettava, että tavarani pysyvät tuoreina oleskeluni aikana. Täysin. On tärkeää säilyttää herkästi pilaantuvat elintarvikkeet oikeassa lämpötilassa. Kyllä, varsinkin jos haluan nauttia niistä myöhemmin ilman ongelmia. Ehdottomasti. On hienoa, että sinulla on tämä kyky matkoilla. Olen samaa mieltä. Se helpottaa pakkaamista, kun tiedät, että sinulla on säilytystilaa. Varmasti. Kotitekoisten aterioiden tai välipalojen nauttiminen tien päällä on aina mukavaa. Kyllä, se todella tuntuu kodilta poissa kotoa. Oppitunti 3. Luovuuden tutkiminen. Täysin. Jatketaan erilaisten käsitöiden tutkimista ja päästään luovuutemme valloilleen. Se kuulostaa jännittävältä. Taiteen ja käsityön maailmassa on niin paljon löydettävää. Kyllä, ja uusien tekniikoiden kokeileminen voi olla hauskaa. Ehdottomasti. Se on loistava tapa ilmaista itseämme ja lievittää stressiä. Olen samaa mieltä. Lisäksi on palkitsevaa nähdä, mitä voimme luoda omin käsin. Kyllä. Rakastan onnistumisen tunnetta projektin päätyttyä. Varmasti. Varataan aikaa kokeilla erilaisia materiaaleja. Se on hieno idea. En malta odottaa nähdäkseni, mitä saamme aikaan yhdessä. Minä myös. Luovuus ei tunne rajoja, kun työskentelemme yhdessä. Oppitunti 4. Muotisuosituksia. Onko sinulla siis suosituksia kyseiselle asulle? Entäs löysät topit hengittävillä kankailla? Se kuulostaa mukavalta. Rakastan ajatusta pysyä viileänä samalla kun näytän tyylikkäältä. Kyllä. Löysät topit sopivat täydellisesti lämpimiin sääolosuhteisiin ja ne voidaan yhdistää helposti erilaisten alushousujen kanssa. Täysin. Ne tarjoavat monipuolisuutta ja mukavuutta samanaikaisesti. Lisäksi voit varustaa ne pukeaksesi ne ylös tai alas. Oikein. On hienoa, että on vaihtoehtoja erilaisiin tilaisuuksiin. Täsmälleen. Uskon, että kööostaminen voi myös tuoda asuun kivan sävyn. Se on hyvä pointti. Kööostaminen voi tarjota sekä tyyliä että käytännöllisyyttä. Oppitunti 5. Matkustamisen haasteet. Tällä matkalla oli varmasti haasteita,
kuten rajalliset resurssit ja kommunikaatiovaikeudet. Voin kuvitella. Matkustaminen voi joskus olla hyvin arvaamatonta. Kyllä, ja navigointi tuntemattomissa paikoissa voi lisätä stressiä. Täysin. Mutta nämä haasteet voivat myös johtaa hienoihin tarinoihin myöhemmin. Se on totta. Se on kaikki osa seikkailua, eikö niin? Kyllä. Esteiden voittaminen tekee kokemuksesta usein ikimuistoisemman. Olen samaa mieltä. Se on mahdollisuus oppia ja kasvaa erilaisissa ympäristöissä. Täsmälleen. Olen oppinut sopeutumaan nopeasti, kun asiat eivät mene suunnitelmien mukaan. Se on arvokas taito matkoilla. Oppitunti 6. Parisuhteisiin liittyvien huolenaiheiden käsitteleminen. Olen viime aikoina ollut hieman hämmentynyt ja epävarma yhteisestä tulevaisuudestamme. Ymmärrän, miltä sinusta tuntuu. On täysin normaalia, että tuollaisia ajatuksia tulee joskus. Kyllä, haluan vain varmistaa, että olemme samalla sivulla eteenpäin. Viestintä on avainasemassa, ja arvostan, että otat sen esille. Mikä sinua erityisesti vaivaa? Luulen, että se on epävarmuus siitä, missä näemme itsemme muutaman vuoden kuluttua. Se on aiheellinen huoli. Voimme puhua tavoitteistamme ja unelmistamme saadaksemme selvyyden. Haluaisin sen. Auttaisi tietää, että meillä molemmilla on samanlaiset odotukset. Täysin. On tärkeää ymmärtää toistensa visiot tulevaisuudesta. Tunnen oloni helpommaksi, kun tiedän, että voimme keskustella tästä avoimesti. Oppitunti 7. Ruokaostokset. Hei, saitko ruokaostokset valmiiksi tänään? Kyllä, tein. Ostin kaiken tarvittavan viikon. Se on hienoa. Löysitkö kaiken listalta? Enimmäkseen. Sain meille tuoreita hedelmiä, vihanneksia ja välipaloja. Täydellinen. Odotan aina innolla, että saan tuoreita tuotteita kotiin. Minä myös. Se tekee aterioista niin paljon terveellisempiä ja nautinnollisempia. Täysin. Mitä välipaloja ostit? Nappasin pähkineitä ja granolapatukoita saadakseni nopeasti energiaa. Kuulostaa herkulliselta. En malta odottaa, että pääsen perehtymään niihin. Oppitunti 8. Yhteistyöideoita. Minulla on yleinen idea projektistamme, mutta voimme varmasti tehdä sellaisen yhdessä. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Yhteistyö johtaa usein parhaisiin tuloksiin. Täsmälleen. 2 päätä on parempi kuin 1, varsinkin ideoiden aivoriihissä. Kyllä, ja sen avulla voimme yhdistää vahvuutemme ja luovuutemme. Olen samaa mieltä. Mihin näkökohtiin meidän pitäisi mielestäsi ensin keskittyä? Ehkä meidän pitäisi hahmotella päätavoitteet ja tavoitteet ohjaamaan meitä. Tuossa on järkeä. Selkeä suunta auttaa meitä pysymään järjestyksessä. Täysin. Aloitetaan ideoiden laatiminen ja katsotaan, mihin ne vievät meidät. Odotan innolla, mitä voimme yhdessä keksiä. Oppitunti 9. Julkisen liikenteen aikataulu. Juna kulkee tällä linjalla 15 minuutin välein, joten sinun ei tarvitse odottaa kauan. Se on kätevää. Pidän luotettavasta aikataulusta matkoillani. Kyllä.
Se tekee päivän suunnittelusta paljon helpompaa, varsinkin kun vierailet uusissa paikoissa. Täysin. On mukava tietää, että emme joudu odottamaan pitkään. Täsmälleen. Lisäksi se antaa meille enemmän aikaa tutkia, kun saavumme määränpäähämme. Kyllä. Arvostan tehokasta joukkoliikennettä, se todella parantaa matkakokemusta. Varmasti. Katsotaan aikataulu yhdessä ennen lähtöä. Hyvä idea. Haluan varmistaa, että maksimoimme aikamme kaupunkiin tutustumiseen. Odotan innolla seikkailuamme. Oppitunti 10. Pikniksuunnitelmat. Hieno idea. Teen myöhemmin ryhmäkeskustelun koordinoidakseni kaiken. Mahtava. On helpompi jakaa ideoita ja suunnitella piknikiä. Kyllä. En malta odottaa nähdäkseni, kuka muu haluaa liittyä meihin hauskanpitoon. Ehdottomasti. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Se on loistava tapa nauttia ulkoilusta yhdessä. Varmasti. Meidän tulee myös päättää päivän ruuasta ja aktiviteeteista. Kyllä. Pidän ajatuksesta pitää potluck-tyylinen piknik, jossa jokainen tuo jotain. Se kuulostaa täydelliseltä. Sen avulla voimme kokeilla erilaisia ruokia ja nauttia monipuolisuudesta. Täsmälleen. Lisäksi voimme järjestää hauskoja pelejä pelattavaksi. Olen jo innoissani. Tehdään tästä piknikistä ikimuistoinen. Oppitunti 11. Pysy nesteytyksessä. Koko päivän nesteytettynä pysyminen on ratkaisevan tärkeää yleisen terveyden kannalta. Se on hyvä muistutus. Joskus unohdan juoda tarpeeksi vettä, varsinkin kiireisenä. Kyllä, minä myös. Se on helppo jättää huomiotta, kun olet tekemisissä. Täysin. Olen lukenut, että muistutusten asettaminen voi auttaa kannustamaan säännölliseen juomiseen. Se on hieno vinkki. Taidan alkaa kantamaan vesipulloa mukanani kaikkialla. Kyllä. Kun se on käsillä, on paljon helpompi siemailla koko päivän. Varmasti. Se voi vaikuttaa merkittävästi siihen, miltä meistä yleisesti tuntuu. Ehdottomasti. Sitoudutaan molemmat juomaan enemmän vettä tällä viikolla. Olen mukana. Tässä pysyä nesteytettynä ja hyvä olo. Oppitunti 12. Uudet rutiinit. Se on upeaa. Onko sinun mielestäsi haastavaa pitää kiinni tästä uudesta rutiinista? Minun on myönnettävä, että jotkut päivät ovat vaikeampia kuin toiset. Ymmärrän sen. Muutos voi olla vaikeaa, vaikka se olisi parempaan suuntaan. Kyllä, varsinkin kun vanhoista tavoista on vaikea päästä eroon. Oikein. Mutta on hienoa, että yrität luoda terveellisemmän elämäntavan. Kiitos. Yritän pysyä motivoituneena muistuttamalla itseäni eduista. Se on hyvä strategia. Keskittyminen positiivisiin tuloksiin voi pitää sinut eteenpäin. Ehdottomasti. Olen myös huomannut, että ystävien tuki auttaa paljon. Täysin. Tuetaan toisiamme uusien rutiinien ylläpitämisessä. Oppitunti 13. Historiasta oppimista. Tällainen kirja on Anne Frankin päiväkirja.
Se antaa koskettavan kuvan hänen elämästään vaikeana aikana. Kyllä, Anne Frank syntyi Frankfurt am Mainissa, ja hänen tarinansa on niin voimakas. Täsmälleen. Hänen päiväkirjansa havainnollistaa nuoren tytön kamppailuja ja toiveita holokaustin aikana. Se on sydäntä särkevää, mutta inspiroivaa, ja osoittaa, kuinka hän säilytti henkensä olosuhteista huolimatta. Oikein. Se on muistutus ihmishengen kestävyydestä. Täysin. Hänen päiväkirjansa lukeminen auttaa meitä ymmärtämään suvaitsevaisuuden ja inhimillisyyden tärkeyden. Se tekee. Mielestäni kaikkien on tärkeää lukea hänen tarinansa jossain vaiheessa. Olen täysin samaa mieltä. Se opettaa arvokkaita opetuksia myötätunnosta ja rohkeudesta. Kyllä. Se on kirja, joka pysyy mukanasi kauan sen jälkeen, kun olet lukenut sen. Oppitunti 14. Tallennusratkaisut. Onko sinulla ehdotuksia säilytysratkaisuista? Kyllä. Korit, hyllyt ja roskakorit voivat auttaa pitämään kaiken järjestyksessä ja siistinä. Tuo kuulostaa käytännölliseltä. Rakastan ajatusta koristeellisten korien käyttämisestä tyylikkään ilmeen saamiseksi. Täysin. Ne voivat olla toimivia ja lisätä huoneen sisustusta. Kyllä. Hyllyt sopivat erinomaisesti tavaroiden esillepanoon ja säästävät samalla lattiatilaa. Täsmälleen. Ja roskakoria voidaan käyttää piilosäilytykseen, mikä on aina plussaa. Olen samaa mieltä. On mukavaa, että meillä on puhdas, sotkuton ympäristö, josta voi nauttia. Varmasti. Mietitään lisää ideoita tallennusvaihtoehtojemme maksimoimiseksi. Kyllä. Yhdessä voimme luoda hyvin organisoidun tilan, joka tuntuu kutsuvalta. Oppitunti 15. Ainutlaatuisia ominaisuuksia. Olen myös korostanut ainutlaatuisia ominaisuuksia, jotka erottavat meidät kilpailijoista. Se on tärkeää. On tärkeää näyttää, mikä tekee sinusta erityisen. Täysin. Nämä ominaisuudet voivat todella houkutella asiakkaita ja rakentaa uskollisuutta. Kyllä. Ihmiset arvostavat sitä, että he tietävät, mitä he saavat, mikä on erilaista kuin kaikki muut. Täsmälleen. Kyse on ikimuistoisen kokemuksen luomisesta heille. Ja varmistamme, että viestimme on selkeä ja mukaansa tempaava. En voisi olla enempää samaa mieltä. Tehokas viestintä on avainasemassa markkinoinnissa. Vaikuttaa siltä, että olet miettinyt tätä strategiaa paljon. Kiitos. Uskon, että se johtaa loistaviin tuloksiin brändillemme. Oppitunti 16. Sopimuksen yksityiskohdista keskusteleminen. Arvostan ehdotustasi. Haluaisitko vielä keskustella sopimuksesta? Kiitos. Mielestäni meidän pitäisi käydä läpi maksuehdot selvyyden varmistamiseksi. Se on hyvä pointti. Selkeät maksuehdot voivat estää väärinkäsitykset myöhemmin. Kyllä, ja on myös tärkeää määrittää aikajana toimituksille, eikö niin? Täysin. Aikajana auttaa pitämään kaiken raiteilla ja varmistaa vastuullisuuden. Täsmälleen. Meidän pitäisi myös tarkistaa irtisanomislausekkeet ollaksemme perusteellisia. Olen samaa mieltä. On aina viisasta tietää poistumisvaihtoehdot, jos olosuhteet muuttuvat. Ehdottomasti. Tunnen oloni luottavaisemmaksi, kun pääsen eteenpäin vakaalla ymmärryksellä.
Minä myös. Varmistetaan, että kaikki tukikohtamme on peitetty ennen kuin viimeistelemme mitään. Oppitunti 17. Lomavalmistelut. Aidot mäntypuut tuoksuvat hyvältä, mutta täytyy olla varovainen, etteivät ne kuivu ja sytyttäisi tulipalon. Se on totta. Turvallisuus on tärkeää varsinkin lomakaudella. Kyllä, tarkistan aina vedenpinnan varmistaakseni puun nesteytyksen. Se on hieno idea. Hyvin kasteltu puu ei vain näytä paremmalta, vaan on myös turvallisempi. Täysin. Lisäksi se on niin ihana tunnelma, jossa männyn tuoksu täyttää huoneen. Kyllä, se todella lisää lomatunnelmaa. Koristeletko yleensä kuusi? Kyllä minä. Rakastan koristeiden ripustamista ja valojen lisäämistä, jotta se kimaltelee. Se kuulostaa kauniilta. Sen täytyy olla myös hauskaa perhetoimintaa. Kyllä, se on yksi suosikkiperinteistä. Entä sinä? Oppitunti 18. Elämän ilojen omaksuminen. Koska luulen, että Emma Goldman sanoi, jos en osaa tanssia, en halua olla osa vallankumoustasi. Se on niin voimakas lainaus. Se korostaa ilon merkitystä aktivismissa. Täsmälleen. Elämä on liian lyhyt, jotta se ei hyväksyisi onnea taistelemalla muutoksen puolesta. Kyllä, ja se muistuttaa meitä siitä, että ilo ja intohimo voivat ruokkia ponnistelujamme. Olen samaa mieltä. On tärkeää löytää tasapaino vakavan työn ja elämästä nauttimisen välillä. Ehdottomasti. Pienten voittojen juhliminen pitää hengen elossa. Varmasti. Varmistetaan, että hauskuus sisällytetään harrastuksiin. Rakastan sitä ideaa. Se tekee matkastamme paljon nautinnollisempaa. Kyllä. Levitetään tätä viestiä ja innostaa muita tekemään samoin. Oppitunti 19. Kasvien vaihto. Kyllä, toin pistokkaita hämähäkkikasvistani. Haluaisitko käydä kauppaa? Se kuulostaa hauskalta idealta. Olen aina halunnut hämähäkkikasvin kokoelmaani. Hienoa. Niitä on helppo hoitaa ja ne viihtyvät erilaisissa olosuhteissa. Kyllä. Rakastan myös sitä, kuinka he tuottavat pieniä vauvakasveja. Täsmälleen. Mielestäni ne sopivat täydellisesti vehröyden lisäämiseen mihin tahansa tilaan. Varmasti. Mitä haluat vastineeksi? Haluaisin saada pistokkaita pothoskasvistasi, se näyttää niin kauniilta. Täysin. Voin antaa sinulle pistoksen, ja voimme molemmat nauttia uusista kasveista. Kuulostaa win-win tilanteelta. Vaihdetaan ne pian. Oppitunti 20. Kuunteleminen ja lupaus. Emme voi todella ymmärtää köyhyyden syvyyttä, mutta voimme kuunnella niitä, jotka ymmärtävät. Kyllä, on tärkeää kuulla heidän tarinoitaan ja kokemuksiaan. Täysin. Kuunteleminen voi auttaa meitä tuntemaan empatiaa ja löytämään tapoja tukea heitä. Ja voin luvata kansakuntamme tavoitteelle vähentää köyhyyttä koulutuksen ja mahdollisuuksien kautta. Se on upea sitoutuminen. Koulutus on voimakas muutoksen työkalu. Kyllä. Se antaa yksilöille taitoja parantaa olosuhteitaan. Varmasti. On innostavaa ajatella, kuinka voimme vaikuttaa myönteisesti. Kannustetaan myös muita osallistumaan ja vaikuttamaan.
Täysin. Jokainen pieni teko voi johtaa merkittävään muutokseen yhteisössä. Oppitunti 20. Rannikon pako. Täysin. Oletko harkinnut vierailemista rannikkokaupungissa nauttimassa raikkaasta merituulesta? Se kuulostaa fantastiselta idealta. Ranta on aina virkistävää. Kyllä. Aaltojen äänessä ja suolaveden tuoksussa on jotain niin rauhoittavaa. Täsmälleen. Se on täydellinen pakopaikka arjen hälinästä. Lisäksi voisimme nauttia ulkoilusta, kuten uinnista tai rantalentopallosta. Se olisi niin hauskaa. Rakastan viettää aikaa ulkona, varsinkin meren rannalla. Varmasti. Aloitetaan pian viikonloppumatkan suunnittelu. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen tuntemaan hiekkaa varpaideni välissä. En minäkään. Se on loistava tapa rentoutua ja latautua. Oppitunti 22. Teknologian käyttö viestinnässä. Esimerkiksi puhelimen ohjeääni kertoo, kuinka jakelulista laaditaan. Se on niin kätevää. Se tekee kontaktien järjestämisestä paljon helpompaa. Kyllä. Jakeluluettelon avulla voit lähettää viestejä useille ihmisille kerralla. Täysin. Se säästää aikaa ja varmistaa, että kaikki saavat saman tiedon. Eikö? Mielestäni se on loistava työkalu sekä henkilökohtaiseen että ammatilliseen viestintään. Kyllä. Se on erityisen hyödyllinen tapahtumien koordinoinnissa tai päivitysten jakamisessa. Varmasti. Varmistamme, että hyödynnämme näitä työkaluja tehokkaasti seuraavassa projektissamme. Ehdottomasti. Järjestäytyminen auttaa meitä kommunikoimaan paremmin tiiminä. Olen täysin samaa mieltä. Tutkitaan lisää ominaisuuksia viestintämme parantamiseksi. Oppitunti 23. Ulkoilu. No, voit kokeilla vaellusta. Lähellä on kauniita polkuja. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan luonnossa olemista ja liikuntaa. Kyllä. Vaellus on loistava tapa nauttia ulkoilusta ja pysyä aktiivisena samanaikaisesti. Täysin. Lisäksi näkymät polun huipulta voivat olla henkeä salpaavat. Varmasti. On aina palkitsevaa päästä huipulle hyvän vaelluksen jälkeen. Kyllä. Onko sinulla suosikkipolku mielessäsi? Kyllä minä. Siellä on polku, joka johtaa upeaan vesiputoukseen. Meidän pitäisi ehdottomasti tarkistaa se. Se kuulostaa täydelliseltä. Suunnitellaan päiväretkit tutkiaksemme sitä yhdessä. Olen innoissani. Siitä tulee hauska seikkailu täynnä kauniita maisemia. Oppitunti 24. Kulinaariset herkut. Loistava valinta. Rannat ja keittiö ovat maailmankuuluja. Kyllä. Olen kuullut niin paljon tuoreista merenelävistä ja paikallisista herkuista. Täysin. Se on täydellinen kohde ruoan ystäville. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan kuuluisia ruokia ja kokemaan paikallisia makuja. Täsmälleen. Jokaisella alueella on omat ainutlaatuiset kulinaariset perinteensä. Kyllä. Paikallisissa ravintoloissa syöminen antaa meille makua kulttuurista. Varmasti.
Lisäksi rannan tunnelma tekee siitä vieläkin nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Ruokailu merinäköalalla kuulostaa unelmalta. Tehdään lista maistuvista ruuista ennen lähtöä. Oppitunti 25. Perhetoimintojen suunnittelu. Täydellinen. Kuinka monta aikuista ja lasta on mukana piknikillä? Mukana on 2 aikuista ja 1 lapsi. Kuulostaa kivalta porukalta. Olisi hienoa saada kaikki yhdessä. Kyllä. Lapset antavat aina erityistä energiaa tapaamisiin, vai mitä? Täysin. Heidän jännityksensä tarttuu ja tekee kaikesta nautinnollisempaa. Varmasti. Meidän pitäisi suunnitella aktiviteetteja, joihin kaikki voivat osallistua. Olen samaa mieltä. Pelit, kuten frisbee tai metsästys, voivat olla hauskoja kaikenikäisille. Kyllä. Laitetaan mukaan myös herkullisia välipaloja kaikkien nautittavaksi. Ehdottomasti. Hyvä ruoka on onnistuneen piknikin edellytys. Oppitunti 26. Sopimuksista keskusteleminen. Arvostan ehdotustasi. Haluaisitko vielä keskustella sopimuksesta? Kyllä, mielestäni on ratkaisevan tärkeää täsmentää sopimuksessa mainitut määräajat ja suoritteet. Tuossa on järkeä. Selkeä aikajana auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja vastuullisina. Täsmälleen. On tärkeää, että ymmärrämme molemmat odotukset eteenpäin. Olen samaa mieltä. Käydään myös läpi maksuehdot varmistaaksemme, että olemme sopusoinnussa tällä rintamalla. Kyllä, selkeät maksuehdot voivat estää väärinkäsityksiä ja varmistaa sujuvan prosessin. Täysin. Haluan varmistaa, että kaikki on läpinäkyvää ja sovittu. Hienoa. Tunnen itseni luottavaisemmaksi, kun käytämme aikaa näiden yksityiskohtien käsittelemiseen. Minä myös. Tehdään tarkistuslista kaikesta, mikä meidän on viimeisteltävä ennen allekirjoittamista. Oppitunti 27. Haasteiden voittaminen. Voin samaistua tuohon kokemukseen, se voi joskus olla hankalaa. Miten selvisit siitä? No, luin käsikirjan ja pyysin HRLTA-ohjeita, kun kohtasin vaikeuksia. Se on fiksu lähestymistapa. Käytettävissä olevien resurssien hyödyntäminen voi todella vaikuttaa. Täysin. Kyse on siitä, että tiedät, mistä voit kääntyä apua tarvitseessasi. Oikein. Joskus unohdan etsiä vastauksia, jotka ovat aivan edessäni. Sitä tapahtuu meistä parhaille. Tärkeintä on oppia näistä hetkistä. Totta. Jokainen haaste tarjoaa mahdollisuuden kasvuun. Kyllä, ja kokemustemme jakaminen voi auttaa muita samankaltaisissa tilanteissa. Täsmälleen. Se rakentaa tukevan yhteisön, jossa voimme kaikki menestyä. Oppitunti 28. Taiteellinen inspiraatio. Olen aina ollut kiinnostunut maisemista ja luontomaalauksista. Niillä on ainutlaatuinen viehätys. Oi, minäkin rakastan niitä. Ne voivat tuoda sellaisen rauhan ja tyyneyden tunteen. Täsmälleen. Luonnon kauneudessa on jotain kankaalle vangittua, mikä kiehtoo minua. Kyllä. Se on kuin olisi kuljetettu toiseen paikkaan, vaikka vain hetkeksi. Oikein.
Taiteella on voima herättää tunteita ja muistoja. Täysin. Jokainen maalaus kertoo tarinan ja kutsuu meitä tulkitsemaan sitä omalla tavallamme. Ja on kiehtovaa, kuinka eri taiteilijat ilmaisevat näkemyksiään maailmasta. Kyllä. Se osoittaa taiteen näkökulmien ja kokemusten moninaisuuden. Tunnen itseni aina inspiroituneeksi vieraillessani taidegalleriassa. Oppitunti 29. Riippuvuutta aiheuttavat maut. Oletko koskaan kokeillut sitä uutta kastiketta, josta kaikki raivoavat? Sopii täydellisesti melkein kaiken kanssa. En ole vielä kokeillut, mutta olen kuullut sen aiheuttavan melkoisen riippuvuutta. Mikä siinä on, mikä tekee siitä niin erityisen? Siinä on ainutlaatuinen maustesekoitus ja ripaus makeutta, joka todella parantaa ruokien makua. Se kuulostaa herkulliselta. Haluan ehdottomasti kokeilla sitä pian. Mihin sen pariksi suosittelet? Mielestäni se sopii hyvin grillatun kanan tai jopa paahdettujen vihannesten kanssa. Se todella herättää aterian eloon. Vau, voin jo kuvitella kuinka maukasta se olisi. Taidan hakea jotain seuraavalla ruokamatkallani. Et tule katumaan sitä. Se on yksi niistä kastikkeista, joihin palaat jatkuvasti. Täydellinen. Rakastan löytää uusia makuja lisättäväksi aterioihini. On aina hauskaa kokeilla uusia raaka-aineita keittiössä. Oppitunti 30. Halloween seikkailut. Muistatko lapsena temppuilla käymisen jännityksen? Se oli aina niin hauskaa. Voi kyllä. Kävimme ovelta ovelle sanoen, temppu tai hoito, ja ihmiset antoivat meille karkkeja. Täsmälleen. Ja muistan, että jotkut puvut olivat todella hauskoja. Tuolloin kyse oli luovuudesta. Oikein. Käytimme naamioita ja olimme niin innoissamme illan päätteeksi karkkien kuljetuksesta. Ja jännitys, kun et tiennyt, mitä herkkuja saisit, oli parasta. Kyllä. Toivoin aina suklaapatukoita niiden outojen karkkien sijaan, joista kukaan ei pitänyt. Minä myös. Suklaa oli lopullinen palkinto. Vieläkö juhlitaan Halloweenia? Kyllä minä. Se on hyvä tekosyy elää nuo lapsuuden muistot uudelleen ja pitää hauskaa ystävien kanssa. Täysin. Halloweenissa on jotain maagista, joka ei koskaan katoa. Oppitunti 31. Siltojen rakentaminen. Kyllä, rakentakaamme siltamme sellainen, joka on tarpeeksi leveä ja riittävän vahva, jotta kaikki voivat ylittää. Se on upea idea. Silta symboloi yhteyttä ja yhtenäisyyttä ihmisten välillä. Täsmälleen. Se edustaa kaikkien yhdistämisen tärkeyttä eroista riippumatta. Rakastan sitä. Vahva silta voi tukea monia matkoja ja edistää ymmärrystä. Kyllä. On tärkeää rakentaa suhteita, jotka mahdollistavat yhteistyön ja harmonian. Olen samaa mieltä. Asetetaan tavoitteeksi luoda enemmän yhteydenpitomahdollisuuksia yhteisössämme. Täysin. Yhdessä voimme vahvistaa näitä siteitä ja edistää positiivista kasvua. Tämä on inspiroiva keskustelu. Olen innoissani nähdessäni, mitä voimme saada aikaan. Minä myös. Aloitetaan sillan rakentaminen tänään, askel kerrallaan.